No niin, tervetuloa tähän uuden videolle. En ole tehnyt taas pitkään aikaa omalle kanavalle YouTubeen, nyt tulee taas lisää vähän. Joo, meidän piha on melkein kokonaan jäätiköllä, mutta mä eilen kurottelen hiekotin tämän pihaa, niin nyt ei oo niinku semmoista pelkoa, että kaatuu niinku itekin tällä jäätiköllä. Mutta kyllä täällä voi kaatua silti, vaikka se on hiekotettu tämä piha. Joo. Joo. Tämmöset. Joo. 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 Jos noin työvalot päälle, niin täällä näkeekin ottaa paremmin. Joo. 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 Tääpä tähän niille taas lisää apetta. Joo. Joo. No niin, palataan seuraavien videoiden parissa, moro!